Koittaa aika, sanoo Herra Jumala, jolloin minä lähetän maahan nälän. En leivän nälkää, en veden janoa, vaan Herran sanan kuulemisen nälän. Ihmiset hoippuvat mereltä merelle, pohjoisesta itään he harhailevat, etsimässä Herran sanaa, mutta eivät löydä. Tämä teksti on Vanhan testamentin puolella Aamoksen kirjassa. Aamos oli aikansa profeetta, jolla oli Jumalalta sana Israelin kansalle. Tuo Israelin kansa oli vieraantunut Jumalan yhteydestä. Jotakin muuta oli tullut aivan kuin Jumalan tilalle ja Jumalan paikalle. Ja koko kirja yksi iso teema on, että Jumala taas halusi, että tuo kansa olisi häntä lähellä, kunnioittaisi häntä ja kunnioittaisi Jumalan sanaa. No, Jumala teki kyllä kaikkensa, mutta tämä Israelin kansa Aamoksen mukaan ei vaan yksinkertaisesti enää halunnut tulla Jumalaa lähelle. Siihen sitten Aamoksen kirjan lopussa oli tuo teksti, jossa sanottiin, että koittaa aika, jolloin maahan tulee Jumalan sanan kuulemisen nälkä. En tiedä, minkälainen sinun suhteesi Jumalan sanaan on. Onko se sinulle kuinka tärkeä? Voitko kuvitella sellaista aikaa, että elämääsi tulisi Jumalan sanan kuulemisen nälkä? Suuri tarve kuulla Jumalan sanaa. Me kristityt puhumme usein herätyksen ajoista, ja se tarkoittaa sitä, että ihmisille juuri noina aikoina tulee se Jumalan sanan kuulemisen nälkä. Se saattaa koskettaa vain yhtä ihmistä. Sanomme, että tuo ihminen on herätyksessä. Tai se saattaa joskus koskettaa suuriakin ihmisjoukkoja. Sitä on nähty täällä Suomen niemelläkin useamman kerran. Eri herätysliikkeiden syntyvaiheessa esimerkiksi ihmisillä on ollut suuri tarve kuulla Jumalan sanaa. Tällaiseen tarpeeseen aikoinaan esimerkiksi lestadiolaisuus tai helluntaiherätyskin syntyy. Mutta tässä puhuttiin, että saattaa tulla sellainenkin aika, että olisi Jumalan sanan kuulemisen tarve, suoranainen nälkä, mutta sitä ei sitten vain enää siinä tilanteessa mistään löydy. Mietipä, voisiko sellainen tilanne tulla sinun elämääsi. Nyt kuitenkin on se aika, jolloin Jumalan sana on tarjolla ihan runsaasti. Nyt on sunnuntai taas. Yksi mahdollisuus kuulla Jumalan sanaa on mennä seurakunnan Jumalan palvelukseen ja kuulla sitä sieltä. Tai kaivaa netistä auki joku Jumalan palveluksen striimaus ja kuunnella Jumalan sanaa. Jumalan sanan kuuleminen tyydyttää ihmisen sisimmän. Ne on se elämän leipä. Jeesus sanoikin, että minä olen elämän leipä. Ei muuta kuin leivän syrjään kiinni tänään.